Luin tässä uutista tältä kauppalehdestä, että sähköistäminen söi evää Tauri Kuoppaa Tarunhohtoisen klassikkomallinsa, ja tuossa onkin niin kuva tuosta Roadster TT:stä, niin tuotantolinjalta Kyörintehtailta Unkarista 99 vuoden helmikuulta, ja onhan se kaunis auto, tuo on se kaksipaikkainen malli, aivan sitä ensimmäistä. Täällä on, että Volkswagen-konserniin lukeutuva Audi on virallisesti kertonut kuoppaavansa erään tarunhohtoisimmista tuotteistaan TT-mallin urheiluauton, uutistoimisto Bloomberg kertoo. Päätös heijastaa konsernin jyrkkää kurssin muutosta. Polttomoottorilla varustettu tiennieliä jää Audin sähköistämishankkeiden jalkoihin ja TT korvataan muutaman vuoden sisällä uudella sähköistetyllä urheiluautolla. Audin kammareissa pohditaan myös ärhäkän urheiluvaunun yli 150 000 euron maksavan R8 tuotannon lopettamista. Ja se onkin nyt sitten tämä Audin rahoitusjohtaja pitänyt tällaisen muistosanat sitten, niin kuin tässä on suomennettuna se, että polttomoottoriautojen valmistaminen tulee keskipitkälle aikavälillä entistä kalliimmaksi, kun taas sähköautojen valmistuskustannukset putoavat, hän toteaa Audin yhtiökokouksessa. Audi on valmistanut kaksipaikkaista TT-mallistoa vuodesta 1998. Auto on ollut saatavilla sekä kovakatto- että rättikattiversiona. Mallilla on ollut tukeva paikka konsernin kaapin päällä. Pyöreä virtaviivainen TT antoi Audin konservatiiviseksi koetulle muotokielelle uuden suunnan. Ja tässä onkin nämä insinöörikki on sitten sanonut, että on ollut taistelua tästä kynsin hampain TT-malliston säilyttämisen puolesta, että heidän mukaansa TT on osa Audin DNAta, ja kyllä mä oon aivan samaa mieltä, että jo paljon ennen kuin mulla on autokortti ollut, niin kyllä mä oon sen tiennyt, että TT tulee olemaan se mun auto, että silloin on se jo päätetty ajat sitten, ja täytyy nyt katsoa, että mihinkä suuntaan tämä Audi sitten vie tätä hommaa, että täytyykö tässä alkaa vaihtamaan sitten merkkiä tai mallia, no ainakin, että sitten kun ei enää uutta TT-tä saakka kaupasta. No, nähdään nyt mihinkä tuo menee.